Vesijärvi-säätiön karttaohjelmaa. Saat sillä yleiskuvan säätiön toimialueella tapahtuvasta vedenlaadun seurannasta ja toimenpiteistä vedenlaadun ylläpitämiseksi. Karttaohjelman aloitusnäkymässä on vasemmalla otsikkoalue ja oikealla karttanäkymä. Kartalla näkyvää aluetta voi suurentaa tai pienentää klikkaamalla hiiren vasemmalla näppäimellä kartan vasemmassa yläreunassa olevia plus- ja miinuspainikkeita. Saman asian voi tehdä myös hiirellä scrollaamalla. Otsikkoalueella on ylinnä hakutoiminto, jossa voi hakusanalla etsiä kohteita kartalle. Hakutoiminnan alla olevista kaksoisnuolista voi otsikkoalueen piilottaa tai tuoda esille. Otsikkoalueella on myös piilota kaikki painike. Klikkaamalla sitä painike putsaa kaikki kartalle tuodut kohteet. Tai vastavuoroisesti tuo kaikki aloitusnäkymän kohteet kartalle. Aihealueita on ryhmitelty otsikoilla ja väreillä. Otsikoita klikkaamalla voi avata listan otsikkoon kuuluvista asioista. Klikkaamalla listalla olevaa alaotsikkoa ilmestyvät siihen liittyvät kohteet kartalla. Klikkaamalla uudestaan kohteet katoavat kartalta. Kohdeikonia klikkaamalla voi saada lisätietoa itse kohteesta. Lisätieto on esitelty useimmiten ponnahdusikkunassa, jossa voi olla myös kuvia, linkkejä muille nettisivuille. Mikäli kohde on alue, voi sitä klikkaamalla saada samoin lisätietoa. Keskitä kohteisiin kohdassa on ruksioletuksena. Se muuttaa kartalla näkyvää aluetta siten, että kaikki sinne valitut kohteet ilmestyvät karttanäkymään keskitettynä. Haluttaessa sen voi klikata pois käytöstä. Vedenlaadun havaintopaikat on kasattu vedenlaadun seuranta otsikon alle. Taustakarttoja on valittavina useita. Vihreät otsikot liittyvät toimenpiteisiin valuma-alueella tai järvillä. Ruskeat otsikot liittyvät valuma-alueisiin. Siniset otsikot liittyvät järviin tai vedenlaatuun. Lisäksi otsikkoalueelta löytyy asiaa tietolähteistä, rahoittajista ja viimeisenä on palauteosio. Siinä voi laittaa kysymyksiä tai palautetta itse karttaohjelmasta tai siinä esitellyistä asioista. Antoisia karttaohjelmahetkiä. Ohjelman teknisestä toteutuksesta vastaa Pivatec Oy, suunnittelusta vastaa Päijät-Hämeen Vesijärvi-säätiö.